Heinämaan, niin se tuodaan isomman puolesta Kouvaanilla kirkalla. Kiikilän on Popola tällä hetkellä sitten tuolta käynnikapinoissa kolmas päivänä. Mukana nousiko siellä Liinamaa sitten saman tien jälkeen numerolla 3. Heinämaan kuljettaja, jossa ei ole erikoisempaa. Mm-hmm. Kerrottavaa, kun kakkosena Marianne Grönruutta oikeuden kuljettajan saatu vanhammat, niin on 21-vuotias kuljettaja. Ja väliä paikat numerolla 25, väliä riittää.